Tervetuloa Assembly 2016 Summer-tapahtumaan. Me ollaan täällä Batteryn standilla tällä hetkellä. Meillä on kolme onnekasta kisaajaa, jotka tulee vähän kisaamaan saadakseen Batteryä ja mainetta ja mammonaa. Tässä on meidän tämän päivän kisaajat. Eli Batteryn edustaja Sanni ja mä aion voittaa tämän kisan. Aleksi, hyvää päivää ja aina mukana. Moikka, tässä Miika. En halus vähätellä kilpailijoita, mutta tänne tultiin voittamaan. Se on oikein, se on aivan oikein. Ja tässä pikaseen vähän selitetään vielä kisan säännöt. Jokaisella kisailijalla on sama määrä tölkkejä, joista on tarkoitus kasata pieni pyramidi. Sitten heillä on kolme ammusta, jolla on tarkoitus kaataa mahdollisimman monta tölkkiä tästä pyramidista. Se, joka kaataa eniten, se voittaa. Eli nopeet syö, hitaat ei, tai juo. Onko kisaajat valmiita? Yes, kisaajat on valmiita, yes. Noin, okei. Okay. 3, 2, lähti. No niin, siellä lähtee. Oho, siellä lähti. Miika lähti 4 samaan aikaan. Sieltä tuli. No niin, Alex on aika tiukalla vauhdilla. No niin, katso siellä Sanni laskee. Siellä on Miika, nyt Alex johtaa. Alexilla on aika tiukka. Oi, heiluu. Aika paha. No niin, Alex johtaa tiukasti. Miika tässä. No niin, Sanni on ohittanut Miikan. Alex johtaa. No niin, Alexilla on viimeinen menee. Pysyykö pystyssä. No niin, ensimmäinen heittäjä. No niin, Sanni pääsi samaan aikaan heittämään. No niin, sieltä lentää. Jumalauta, meikä kastuu. No niin, Miikakin on messissä. No niin, sieltä jäi. No niin, näyttää siltä, että Alex voitti. Tuleeko voittaja tänne näin? No niin, kiitos. Onneksi olkoon. Tiukkaa. Kiitoksia. Niin kuin sanoit, tulit tänne voittamaan ja näin teit. Tässä on meidän palkinto. Olkaa hyvä. Siitä nyt te halia. Jumalauta, anna tännekin. No niin. Ihan hyvä. Kiitoksia kaikille osallistujille. Ja tähän loppuu vielä Battery, Sanni. Onko jotain sanottavaa? Maistakaa uutta Vitamin Energy-batteria. Joo, on muuten hyvää. Kannattaa. Kiitos. Morjes.